Vitu mul. No mutta terve ystäväni. Hätänä. Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Katos, terve nyörimetsästäjä. Onnea metsästykseen. No mitä helvettiä? Tiesitkö sen, että olen ammattimetsästä? Minun koko erittää metsästä. Hullua, eikö? Dorka. Haista paska! Viisotto kahdeksa, viisotto päin! Ole hyvä hei poikko, sinulle ei perkele myö mit. Miten kyllä noihin viinaksi ennen? No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellu rei. Oi hyvä tähän poikkoa. Sinulle ei perkele myö mitään, kun oot maksanut tuon. Kevää.